Moi vaan kaikille, Meikäläinen on Master, oikein paljon tervetuloa jälleen kerran SK Heroesin pariin. Ja minkä takia taas tätä? Koska sen takia, koska mä oikeasti tykkään pelata tätä, tää on tosi hauska. Ja mulla on tällä hetkellä YouTuber-rankki täällä servulla päällä, mulla ei ole nikkiä, niin kaikki näkee, että mulla on tää YouTuber-rankki, niin mä toivon, että mua ei siinä fokusata kauheasti. Jos mua fokusataan, niin siinä mä pistän jatkossa itselleni nikin päälle. Sitten se näyttää siltä, kun mä olisin normaali vippi. Niin tota... No mutta koitetaan nyt tää ainakin kerran tällä näin. Mutta jos kaikki vaan tulee deathmatchissa suoraan mun päälle, niin sit mä kyllä otan naamioin itseni. Naamioin vielä semmoiseksi, ettei kukaan arvaa kuka mä olen. Sit mä voin pelata kuin normaali pelaaja. Nyt mä haluan koittaa, että toi pystyykö täällä edes tekemään. Mä en edes tiedä minkä takia. Mä haluan koittaa, että onko sillä mitään oikeasti vaikutusta. Mä taas lähden. No okei, nyt mulla on ainakin paljon väkeä mun perässä. Mä voisin kuvitella, että ne on sen takia. Minkä pois, mä haluun yksin mun chestit. Mä haluun voittaa tän. Haluan voittaa. No niin hei, nyt me ollaan paikoilla. Annapas mulle tavaraa. Miks te kaikki tulette tää? Okei, täällä ei edes ollut mitään. Vörttireissu. Hei, täällä on yläkerta. Ole please nyt jotain. Ei vieläkään mitään. No olipa hyödyllinen reisi. Nyt ne ei tiedä missä mä oon. Mä eksytin ne. Ne ei oikeesti tajunnut varmaan, että mä menin tän Top Keg. Sieltä niin vähän tavaraa ja ennen kuin ketään laittaa ton luukun oven kiinni, niin pois. Mut joo, tää on nyt tosi huono. Me taas lähdettiin todella huonoon paikkaan. Koska täällä ei ole mitään. Tai no on täällä niin näköjään jotain, mutta joo, sieltä niin... Yhtä huonoa asetta. Me tarvitaan nyt armoria. No, tää ei ole edes armoria. Tässä on aika vähän aikaa enää. Niin ilmeisesti aina kun mun on puoli minuuttia tätä luuttausaikaa jäljellä, niin chestit refilla. Se on hyvä tietää. Missä on kaikki chestit? Tahdon chestejä. Ja myös fall. Mä en tiennyt sitä, että tässä ei ota fall damagea. Mä vähän kyllä niinku, mä niinku olin tippuvina niin 4 blokkia, ja siinä mä ihmet, että nyt muuta oli huono päätös, vai oliko sittenkään, en tiedä. Mä olin niinku, tai luulen, että mä tipuin 4 blokkia, mä ihmettelin, että miksi mä en ota fall damagea, mutta mä en silti ollut varma siitä, niin mä pelasin varman päälle, enkä ottanut sitä oikein mistä. Tai niin en ottanut oikein mistään, koska mä en voinut ottaa sitä mistä. Nyt kyllä todella huonoa tavaraa, mutta mulla on kyllä onki, ja mulla on vähän edes armoria, niin mä pystyn ehkä sen ensimmäisen. Selviimään hengissä. Nytten mä otan tästä näin tämän. Ei kun hei se... Oho, mä katon kauempaa, että se olisi ollut tota noin chesti, mutta ei ollutkaan. Ja nytten nää refillas. No niin, se oli ihan vörtti. Hei, onks mulla keppiä? Oh, mulla ei ole keppiä. Mä olisin voinut tehdä sen avulla Iron Swordin. Nyt on... No niin hei, keppi. No, joo, vähän parempi miekka, mutta... Keppi, ei. Hei muuten, oho, mä olisin muuten saanut se. No joo, hei, me löydettiin paremmat housutkin. Oliko noin keppejä? Ei. No joo, vähän paremmat housut löydettiin. Mutta joo, tosi huonot kamat ylipäätänsä. Jos täältä löydettäis keppi. Niin tota, mä en ottanut siellä yhdessä luolassa sitä testiä, koska mä luulin, että tota noin se olis... No okei, okay, tällä on ihan yhtä huonot kamat kuin mulla. Niin, no niin, niin mä luulen, että sitä ei olisi voinut avata sitä, koska siinä oli päällä toi, mutta näköjään pysty. No joo, sä et nyt ihan hirveästi tässä. Ellei mä nyt feilaa ihan täysin. Noin. Juu. Mutta ei ollut keppiä silläkään. Aika ikävä. Joo, mulla on todella huonot kamat. Pystyykö mä tekemään kautta nikkiä kesken pelin? En pysty, okei. Eli en pysty muuttamaan nikkiä. Eiks mulla oikeasti ole keppi? No mut mulla on bovi. Se auttaa mua ehkä vähän, koska mulla on kumminkin 16 arroviakin. Mutta se, että mä saisin tehtyä iron miekan, hyödyttäis mua todella paljon. Vaihdetaan muuten täksi, koska swag. Swag ja jolo. Noniin. Nyt koitetaan saada joltain keppi. Oh god, nää kaikki haluu tappaa varmaan mut. Mä alan bovaamaan kumpaan mä bovaan. Kumpikin on suomalaisia. Oh god. No sulla on vähän huonompaa kamaa. Niin mä varmaan aloitan susta. Näin. Oukaa, ei kun oli sulla miekka myös. Oh god. Älkää viittikö. No niin, rip. Oukaa, sähän pieksät mun.
Oh, mene kauemmaksi, mä haluun... Ah! Rip. Mä en tiedä, mitä mä te aloin tekemään. Mun olisi ehkä kannattanut ihan vaan tota noin... Ihan vaan koittaa fightaa, mutta mä ajattelin, että mä olisin saanut puovattua sen, mutta se olikin vähän lähempänä. Joo, toi meni tosi huonosti, koska me ei saatu melkein mitään hyvää kamaa. Itten tota... Meidän ensimmäisen matsin vastustaja loi myös tosi huonot kamat, niin me ei hyödytty siitä mitään. Mut hei, koska tää on taas tätä, niin tänään tulee myös toinen video, niin jos et ole vielä sitä katsonut, niin katsokaa se. Se tulee aivan hetken kuluttua.